Kailin. Kuka teitä kiusaa? No Se on liian G. nopea. Kato! Se vaan pysyy paikoillaan! Hello! Wait a minute. Mikä tää ulti oli? Wait a minute. Wait a minute. Kuka on Lux? Wait a goddamn. Hello! Sulla on varmasti nälkä tai sua pyöryttää. Sun on kaikki täyryjä. Mulla on vielä Black Shield. Älä oikeesti kehtaa. Mitä ne käytti? Victori rupes tolleen. Rupes Semmoista leikkiä peliä. se hengellä. No ootapa hetki, missä se on? Sä saat tuntumaan siihen niin vittu! Mä tällä kyllä ohi. Siis mitä Ai. tässä kävi? 4 jätkästä vittu ohi. Ei tuo mahdollista. Vittu kun se painoi niin täysille sitä R. Mä menen kimppuun ihan Oota, anna mä hiilaan, pelaa vähän slow, anna mä hiilaan. Mä en voi mennä downiin, mulla on kultainen nokki. Ei vittu, ei. Häh? Tää toimii! Voi auttaa, me auttaa. Toinenkin tää on. Toinenkin tää on. Vittu on nokannut koon. Mitä tapahtuu? Sama näkönä. Mitä nyt? Tapahtuu. Halo? Tankka. Rafi, kuuluuko mä? Mitä vittua tää koko peli? Mä ampuin... Joo, Israeli. Mä oon vannonut teki DDoS mua. Mä oon vannonut teki DDoS mua pahasti. Vittu heti kun mä näin sen koko peli mukaan vittu lagi ja niinku pysähtyi.